huomenta Siuntiosta. Tässä sunnuntai aamuna tuli kevässä toimistotöitä. Joku minä sanoin, että Siuntiossa tänne nyt ollaan muutettu nämä meidän toimistot ja systeemit jo. Tämä puoli on jo täällä ja myymällä pikkuhiljaa purkautuu. Siellä oli lampuja otettu katosta pois, mutta sillä lailla vaan tuli tuossa sanomaan, että tämä vallitseva järkyttävä tilanne, mikä meillä on nyt päällä, niin haluan vain sen sanoa, että toivottavasti Suomen kansa olisi nyt päättäväisempi ja yhtenäisempi kuin kertaakaan vaikka 2000-luvulla oltaisiin ja piettäisiin yhtä. Ja vaikea tämä tilanne on kaikille mitä tässä tulee, itse joutuu ajattelemaan niin kuin isompaa kuvaa väkisellä koko ajan niin kuin sitä, vaikka tietenkin on inhimillinen puoli ja raskaita mietteitä siellä, mutta silti ajateltava kokonaiskuvaa niin kuin omalla kohdalla ja omaa yritystä ja tätä 20 ihmistä täällä, niin edelleenkin jatkuu se, mikä koronassa alkoi sillain epävarmat, vaikka ihmeesti ollaan, ja kiitollisuudella ajattelen, että ihmeesti ollaan selvitty ja paremmin mitä on osannut silloin kuvitellakaan, mutta nyt taas on uusi tilanne ja ei tiedä mitä tästä tulee, ja itse pidättäydy muuten niin kommentoimasta mitään tai ottamasta kantaa sen kummemmin. Se ei ole minun tehtävä, vaikka mulla on mielipiteet, mutta mulla on kumminkin sen verran paljon seuraajia, että mä en halua yhtään mitään niin kuin selventää kellekään. Minä uskon, että jokainen näkee ne minusta, mikä mies minä olen ja mitä ajattelen, mutta niin kuin nyt tämä tilanne tekee sen, että jos ajatellaan tosiaan yrityksen puolelta edelleenkin sitä, niin kuin tämä on yrityksen kanava niin ja kaupallinen kanava, niin talouskasvu hidastuu ja hinnat nousee entisestään ja semmoisia niin kuin juttuja siinä on. Toivoisi tietenkin, että nyt suomalaiset entistä enempi mitä nyt niitä ostoksia ja hankintoja teettäkään, niin niitä sitten ostettaisiin Suomesta ja suomalaisilta yrityksiltä ja vaikka puutukkuriltakin. Ja nyt vielä sen verran tähän aiheeseen muuten, niin oliko se kuun puolesta välistä suunnilleen, vaan milloin julkaisi sen 50€ lahjakortit kolmelle arvotaan siitä niin kuin parin viikon sisälle näistä ostoksista ja vielä 28. eli huomiseen asti se, niin sitten ensi viikolla jossain vaiheessa arvon ne 3 50€ lahjakorttia puutukkurin verkkokauppaan. Semmoisia pikkujuttuja, mitä nyt pystytään täältä antamaan, mutta kovat on investoinnit ja satsaukset nyt meilläkin, että välillä kassan pohja häämöttää laskuja maksaessa. Mutta niin se tietenkin tekee kaikilla ja toisilla on vaikeampaa, mutta minä, niin kuin minä olen sanonut, niin minä hojaan täällä omaa tonttia, että sillä sipuli. Lähdetäänpä käymään ulkona kahtoo, komia päivä näyttää, käydään vähän käveleskelleen, mitä on tehty. Mutta niin, nämä pöntöt tehtiin ja reijitettiin ja niitä on nyt melko paljon tuonne tehty jo muutama kymmenen pönttölöistä ollaan täytetty ja tähän nyt rajataan sitten tämä asia koskemaan näin, että tuosta lähtee sitten kasa nousee, vähän jää tuommoisia välejä sitten pinotaan vaikka siitä jotenkin tie puutpallon. Mutta siellä on sitten tämän pienemmän puun lipsutus, poika nyt eilen oli siinä eilen Mikki oli ihan pikkukasaan aloittanut perjantaina, mutta poika sitten lipsutti eilen lauantaina siihen niitä. Niin tehdään noita pienempiä puita täällä suoraan sisällä. Ja sitten semmoisen se tekee tietenkin jatkossa, että kun nämä myyvät ja kun ne, no nämä pinotut puut varmaan voi mennä häkkeessä vuokralle. Katsotaan nyt miten menee, mutta niin
sitten nämä muut, niin voi olla, että sitten vielä tehdään semmoinen, mulla on semmoinen ajatus, niin siinä lastausvaiheessa, kun kärryy näitä kipaataan, niin vielä siinä vaiheessa se olottaisi kerran. Esimerkiksi nuo, mitkä tuonne menee, niin niihin jää tietenkin roskia väkisellä tuosta pikkukoneesta. Mutta silloin se olottaisi sitten näin kertalle ne vielä. Olovo on säilytyslavana siellä tuo nyt toistaiseksi. Kyllä se tuo aurinkonopiasti sulattaa noita lumia, mutta... Ja nämä pöntöt näin sitten täällä. Nämä on aika hyvä nämä pöntöt, ne kestää pinota päälle, kun ne on tuolleen tehty. Ne on niinku... Hana on tuolla alla, että sitä käy jossain reittyissä jäykistää ja... Tolleen noin. Mulla ei ollut ihan nuinkaan hyvin ne silloin 2008-2009, kun mulla oli noita paljon noita muovipönttöjä, niin... Ei ollut nuinkaan hyvin tehty ja ihan hyvin ne toimi ja kuivu. Ja eikä nämä välttämättä ole niinku, kun tänä vuonna myytäviä puita, ne saattaa olla vasta 2023 vuonna myytäviä. Että tässä on niinku kahden vuoden puuta tehdä. Me ei tarvitse märkkää puuta myyä missään vaiheessa asiakkaalle, vaan kuiva. Huomenna tulee sähkömiehet tuonne hallin puolelle ja tiistaina mulla on yksi todella tärkeä ja mielenkiintoinen palaveri ison tavaran toimittajan kanssa. Sahapuoli, puutarhapuoli, katsotaan tuleeko sitä koskaan mitään. Se on vasta sitten seuraavan kauden juttu ja syksystä lähtien, jos päästään sopimukseen. Keskiviikkona meillä on lattiahiontakone ja ensi viikolla ehkä, jos saadaan hyvin tiettyä lämpöä tuolla, niin sitten epoksit lattiaa. Ja semmoista tässä. Ja seuraavalla viikolla pitää ruveta lyömään peltejä seinään ja ilmalämpöpumput kanssa sitten paikalle. No tämmöistä täällä näin, että harvakseltaan näitä videoita nytten, että kun ei tässä nyt mitään ihmeitä ja koitetaan elää ja olla ja näin jaksaa mennä eteenpäin.